No moikka moi, Iif täällä puolella taas. Että kerroksin siis vähän nyt tuo vesipyörä sähkötuottamisesta nyt loppuun tulokset. Mitä on se lopputulos sitten? Pitkä aika mä siinä vähän odotin. Kyllä itsekin vähän uskoisin, että se alkaa toimia vähän toisen päin, mutta sinne asiat mulla vähän muuttui sitten. Kun siinä kuvassakin näkee, että mä siinä vähän rakennan semmoisen väikkäisen. Mitä se nyt onkin? Rennin tai vähän semmoisen kanava, mistä alkaa vesi kulkemaan. Jota minä sinne vesipyörän alas. Eli sitten, että vesi alkaa kulkemaan tämän vesipyörän alapuolelta. Ensin suunnittelemaan, eli että vesi alkaa lankemaan päältä puolta. Mutta siinä tuli se, meni se sää vähän kylmäksi ja ei kerkin tänään rakentamatta tappaa tuo. Vähän mä sain tuon nostettu ja sai laitettu tuo putki sinne alas valmiiksi, että on aika sopiva. Että mä sitten kokeilisinkin tuo juttu vähän, että mä laitan sillä vee sieltä alapuolelta kulkemaan. Mutta jaa, et se ei mennyt ihan suunnittelun mukana, koska se virtaus ei ole tosi tarpeeksi voimakkaas. Kyllä se nopea, mutta ei ole liiasti voimakas, että se vesipyörä tuo pesukoneen rummu on aika vähän liika painava, että tuo veden virtaus ei jaksa sitä pyörittää tätä tarpeeksi. Tulee vähän puutu. Jää vähän puutu tuosta pyörimisnopeudesta. Se vesi kulkaa aika hyvin. Ja mutta jää tarve saada vähän kevempi. Joku se pyörän runko tai jotain vastaavaa. Joka on vähän tehdä muutoksia tai mitä se voi. Mutta nyt mä tällä hetkellä vielä tiedotakin, että kuinka mä sen juttu teen, että laitan mä sitten kuitenkin, nostan mä ensi vuonna tämän paton korkeammaksi, että saa veten sieltä päältä putoamaan sinne suoraan vesipyörän päälle, tai sitten keksin jonkinlaisen kevempää tuo veten pyörää. Tässä on vähän semmoinen ensilainen viritys, että mä en alkanut sen mitä kunnolla tekemään, se on vähän semmoinen ensimmäinen semmoinen nopea viritys, rakennus semmoinen vähän, että mä tiedän se pesukoneen se rummu on aika liika painava kuitenkin, että kyllä käsillä pyörättä, sitten kyllä se toimii aika hyvin ja tässä nyt alkan kyllä laittamaan kasan, laitan noita lapaa sitten sinne paikalle. Mutta jos ne lapat, mitä on siellä veden sisällä tai mitä ne on, ne lapiot, että jos ne tuleeksi voi olla levempät, että vaikka sitten olisi voi olla toiminut, sitten tulee se veden massa jää enempi sinne noiden taakse pitämään ja työnä voi olla nopeammin. Mulla on muistaakseni 10 senttiä leveät vanhet. Mutta ei tiedä vielä jää, että mitä mä nyt tollakaan tekee. Kyllä mä sitten sain nyt ensimmäiset todelliset vastaukset käteen. Sain asia selväksi, kuinka se ihan todellisessa toimi. Niin se ei ole ihan sama kuin suunnittelet ja kaikkea. Kyllä mä ei ole mitään insinöörikin. Tuolla pohjalta vähän se kaikki rakennettiin, mutta joo, että se oli se hyvä kokemus. Aika paljon vastauksia sain siitä ja kuinka nyt sillä pohjalta pääsen menemään eteenpäin. Että kyllä tuo pyörimä mulla alkoi, mutta jää, ei ole tarpeeksi nopea, että jää vähän puutu siellä näitä tätä nopeusta. Mutta joo, että semmoista se tuli, että
Et ensimmäinen kerta se asia nyt ei onnistunut. Mutta kokemukset tuli vastauksia sen paljon, kuinka nyt pääsee eteenpäin. Katsomme, mitä sitten tulevaisuudessa mä nyt keksin siihen, että sen selvä, että nyt talvella ei ole siinä mitään kiehäkin on rakentaa, me ei nosta, me ei sitä pataa. Eli pato! Katsomme, siinä voi olla pensuun. Voi olla, että jotain talvellakin keksin, ei tiedä vielä. Mutta semmoista lyhyt tieto ja info mä halusin vähän jakata. Kyllä kaikki on vähän odottanut vähän, mitä se on tullut. Mä olen itsekin mainostanut se isi pyöräjä. Mutta joo, se oli nyt siinä ja ei se nyt ihan ensimmäinen kerta onnistunut, mutta jes. Ei hätä, jatketaan meidän hommi tosta eteenpäin. Siitä kohan nyt näkette, kuin nopeasti se alkaisi kulkemaan. Ei se pitkältä kovin hyvin nopeasti kulkenut, mutta kuitenkin se kulkee. Meillä alkaen kohta laskemaan alaspäin. Et jes, minä viitan katsomasta ja on täälläkin nyt. No niin, sitten nyt näkee kuinka se nyt kulket. Aika hidasti. Mutta minä kiitän katsomasta ja olle yhdessä ja kohta kyllä tulee uudet virikkeet. Moikka moi!